Se on morjens ja hyvää juhannusta kaikille. Minä vietän sitä näin. Pyöritellään tossa nyt toi isompi magneto vaan kiinni. Hienosti toimii skulaa nostoon, niin nyt siellä on maksimi paolla. Niin vielä jää tollanen kiva 1,5 milliä, ettei jousnet putti. Tässä on muuten helvetin jäykät jouset näissä Foxtremen kansissa. Se on kyllä tuo nastakin tuolla, kun sen näkee, niin nää on kuvaa, mutta kyllä se siinä hienosti pysyy ja pyörii. Tähän voi laittaa nyt sitten kaikenlaista loppua palikkaa kiinni. Variaattorit ynnä muut. Tänään avarsin pari kantta. CD2-sia. 90-pytty. Kovempi puristussuhde. Tiukka kireen nokka-akseli. Jaa. Vittu, mitähän muuta keksis? Vittu, mitä? Jaa, täällä näyttää tietysti, miten tää juhannus kuluu. Se on siinä. Se on moro.